EMS:n käyttöönoton jälkeen meidän tehokkuus on kolminkertaistunut. Ja nyt kun otettiin nämä automaatit, yksi keräilijä pystyy työvuoron aikana keräilemään jopa 1000 riviä. VMS:n mukana on tullut dynaaminen varastointi, joka on helpottanut tilan käyttöä. Tämän mukana on myös tullut reaaliaikainen inventointi keräilyn yhteydessä, joka on taas poistanut meiltä tarpeen vuosi-inventaarioille. Ja tämän myötä meillä on myös erittäin hyvä saldotarkkuus. VMS:n ansiosta keräilyvirheet ovat käytännössä poistuneet. Järjestelmä on erittäin helppokäyttöinen ja ohjaava, jonka ansiosta me pystymme kouluttamaan uusia työntekijöitä keräilemään jopa tunnissa.